eilinen päivä meni sille kelekkanäyttelyssä, niin nyt sunnuntaina voisi käydä lompsimassa taas vähän kelekkareittiä pitkin raivurilla. Tuosta minä viimeis vähän jo alusta otinkin. Ainut vaan nämä viikonloppupäivät sillä saattaa olla noita hirvenmetsästäjiä liikenteessä. Tuolta joku koirahaukku kyllä kuuluu, mutta no siinähän se selviää, kun sinne lähtee käppäsemään. Luomasta pikkurisukkoahan se on. Siitäpä se ura selkeytyy. Ainut vaikka täällä on tämä merkintäpuoli on vähän heikossa kunnossa. Tuollakin pötköttää merkki. Epä yrittää saada tökättyä pystyyn se. No, ei se nyt kovin nätti oo. Eli tästä pää hävinnyt jonnekin. Kyllähän tässä on pitänyt ruksi olla, mutta se on jonnekin hukkaantunut. No, se on semmonen. Tuolla on tosi vähän tuommoista pikkurisua, mutta siitäpä se on vaan kävelyä jatkettava. Kyllä se tämän kokoinen risuppi jo timpäsee tuossa reitillä. Kummosen rapsiin kattelsiin. Joo. Siellä hämöttää jo reittimerkki tuolla. Pääsee kohta kurkkaamaan mitä on nyppylän takana. Täällä on vähän paremmassa kunnossa merkki. Onkohan muuten ihan ajantasaiset nuo tiedot. Ei taida olla. No enpä muista. Sieltä sitä tultiin ja tuolla ei ole tommoista pientä hämpsimistä tuonne suolle. Se mäki olisi nyt otettu. Se on tuommoinen suht jyrkkä ja kalteva. Suotikko näytti niin hyvälle, että sinnepä on turha lähteä. Eli tuonne seuraavalle tielle sitten sieltä vastaan tänne päin. Joo, eipä siinä kun kävellä sinne suotikolle ja sitten raivoten takaisin. Jepu jee. Tuollahan mä äsken olin. Tuolla. Suola ei ollut mainittavaa. Sillat on hyvä tarkastella, että ne olisi kutakuinkin paikallaan ja ehjät. Tämäkin on aika tämmönen harva, että ne saisi olla suht tiheitä, että jäisi tuo lumi tuohon kannelle ja sitten olisi tasainen reitti. Se on lanatessa helpompi. Mutta eipä tuolla mainittavaa ollut. Samantyyppistä kuin tuo äskeinen, että semmoista pientä pajukkoa välillä. Aika nopeita ottaa. Eiköhän tässä suht äkkiä ole takaisin autolle. Tuossapa on muuten aika rennon näköinen harus. Se on vähän sen näköinen, että ei ole ihan topakasti kiinni. Tuonne suuntaan pitäisi jatkaa. Siinä on nyt vähän pitempi tämä teitten väli, mutta toisaalta alku on kyllä, ei tarvitse kävellä, mutta eiköhän sitä tulla mitään reunassa ala jotain tulla vastaan, mitä voi vähän raivaillakin, mutta siinäpä se selviää. Eipä tuossa mahdottomia tuossa suopätkällä ole ollut ottaa, että se mustakin tuo kasvusta pientä mäntyä tai jotta koivua. Tuo oli hyvä, kun tässä on mönkiä. Mönkiällä joku ajanut, niin siinä oli mukava tuossa kovalla uralla käveleksi. Ei upottanut, niin tuollakin näyttää kyllä aika hyvälle, että ei sillä nyt suuri urotöihin ehkä tuolla pääse, mutta pitäisi nyt käydä tuonne Nyppylälle käveleksimässä. Tuossa on ehkä joku merkki on tainnut menettää ristinsä. Jaa, ei se reittimerkki ollutkaan. Se oli tökki. No olkoon siinä. Eipä tässä juuri otettavaa ole ollut. Se on ollut melkoisen siistiä. Vähän sieltä täältä tuosta eteenpäin näyttää olevan nyt tuommoista
heinikkoa siellä ei näytä oleva juuri mitään. Se on tässä kohtaa hyvä kääntyä takaisinpäin ja ajella vaikka vielä tuonne seuraavalle tielle ja sieltä lähtee vastaan päin tulemaan sitten. Poskikankaan tie. Siinä menee reitti. Kyllä tulla näyttäisi risukkoa tarjolla olevan. Tuolta se nousee sinne mäelle, missä äsken oli sitä heinikkoa. Lunta alkoi työntää kyllä aika mukavasti, mutta vaatteet ei ole vielä mitkään läpimärät, niin kyllä tässä voisi vähän käydä rämpimässä vielä tuolla. Joo, siinä oli jotain pientä pajukkoa tuossa matkalla ja koivikkoa. Nyt se on hyvä. Sitten olisi tuonne eteenpäin. Tuostahan se menee vasenta reunaa. Jotakin pajukkoa siellä on. Sitten noustaan tuonne heinikolle, jossa ei varmaankaan hyvin ihmeitä ole. Täälläpä näkyy metäreunassa olevan tuulenkaatoja aika tapauksesti. Kesäinen myräkkä, eli tämän kesäinen, niin pistänyt puuta nuriin. Siitäpä lähti ne pikkupajukot. Tuossa ei jos nyt kun vähän tuommoista mäntyä siellä tällä pisimpiä napsia pois ja katsella mitä tuolla mutkan takana näkyy. Siitä lähti ne männyt pois sun muut. Sitten siinä ei kun tuossa pikkusen semmoista kevyyttä nyrhimistä, niin sittenhän sitä ollaan siinä heinikolla. Joo, kylläpä se tämä päivä oli tässä. Tuo näyttää sille, että sinne ei tarvi enää lähteä tuonne mäennyppylälle. Eipä siinä. Sä tiedät tuosta katoa, että aika lämmintä se vielä lupasi, että taittaa nämäkin lumet sullaa pois, niin en sitä tiedä vielä, vaikka jonkun raivausreissun tekisikin tänä syksynä.